varmaan jotenkin teillä oli vaikea alkukausi, mutta nyt näetkö itse, että joukkue on mennyt selkeästi eteenpäin kauden aikana? No ne kotipelit silloin keväällä, kun meillä oli se mahtava kotipelien sarja, niin ei me huonosti pelattu, ei vaan kliimaksi puhuttu, eiks ne? Nyt se jossain vaiheessa, okei, tänään ei saatu maaliin tehtyä, mutta siitähän se on niinku kiinni, että kun niitä maaleja alkaa sitten tulee, niin sitten pojat vapautuu ja niillä tulee kai vähän rennompi fiilis ja ei varmaan valmentaa tarvitse enää olla niin innovatiivinen, kun selität mitä vaan saatana, niin se kulkee. Ja sitten kun niitä maaleja ei tule, niin sit Panakin on vielä nuori, se varmaan keksii sitten kaiken näköistä ja mäkin yritän sitten keksiä niin tyhmästä päästä jotain juttuja. Näin se vaan on. Pien. Antti. Vanhantossa palkittiin noin 2-1 ja teidän kaikki 2-1 haki palkinnossa vaihtopeikki, että onko siihen joku syy, tai varmaan onkin, mikä se on. Niin, no. Juhliin Euroopan mestaruutta vielä. Eikö mä sori vaan, että mä tuun tähän väliin. Mäkin katsoin, mä en tajunnutkaan, että siinä on koko joukkue. Mä luulin, että se turnaus on saatana loppu. Onks sä? Tähän peliin. Vai jatkuuks vielä? Ymmärtääkseni ne on loppunut, kun ne on ollut treenissä. Joo. Mutta tähän peliin kukaan ei mahtunut avaukseen. Muut oli parempi. Onko tuo turnaus vaikuttanut pelaajan? Mitä tavalla? No, aina. Joka päivä vaikuttaa pelaajaan. Oli turnaus tai ei, että ilman muuta. Sitten mitä mä en tajunnut, saatana, niin mä luulin, että Suomi...